In verse 15, jakeessa 15, we see Jesus as commissioner. Jeesus on lähettäjänä. We are to fulfill Meidän tehtävä on täyttää se, the ministry of Jesus. mitä Jeesus on aloittanut. He now works through the believer. Hän toimii uskovaisten välityksellä. And Jesus said, go. Jeesus sanoi, menkää. Now believers are to take action. Uskovaisten tulee toimia. Believe and obey Usko ja tottele. by faith what the word says. Uskon kautta se, mitä sana sanoo. We learned yesterday, faith Eilen opimme, että usko is a decision on päätös that God's word is true. siitä, että Jumalan sana on totuus. The best decision Se on paras päätös, I made in my life. mitä itse olen tehnyt koko elämässäni. Radical life change Radikaali elämänmuutos, when I decided to believe the word. kun mä päätin uskoa sanaa. And it's not anything that I've done, Se ei ole mitään, mitä olen itse saanut aikaan. but it's because he said this is what happens. Se johtuu siitä, että hän sanoi, että näin siinä käy. Now believers take action Uskovaisten tulee toimia and keep saying ja sanotaan, what God says, jatketaan niiden asioiden toistamista, mitä Jumala on jo sanonut. what he says in his word, Mitä hän sanoo jo sanassaan. until you see what God says. Kunnes sinä tulet näkemään sen, mitä Jumala on sanonut. For example, Tässä esimerkki. by Jesus' stripes we are healed. Jeesuksen haavojen kautta me ollaan jo parannettu. There are things believers are to do. On asioita, joita uskovaisten tulee tehdä. When your body acts up, Kun kehossa on jotain remppaa, you tell it to get in line. sun on sanottava sille, että järjesty. They are things for believers to do. Nämä on asioita, joita uskovien tulee tehdä. Don't put up the works, don't put up with Älä siedä the works of the enemy. sitä, mitä vihollinen tekee. We are to destroy the works of the enemy Hän on tuhottava vihollisen työt. with his weapons. Hänen aseillaan. He has given to us Hän on antanut ne meille, his word. hänen sanansa. Many of you were prayed for yesterday. Monien puolesta sain rukoilla eilen. Back acting up, Selkä remppasi, knees acting up. polvet kiukutteli. Continue telling Jatka sitä sanan julistamista. your body what it should do. Sano sille keholle, miten sen tulee toimia. Knees Polvet healed parannettu in Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Eyes. Silmät. I learned to speak to my body parts. Olen opetellut puhumaan kehoni osille. I learned this in the Word. Opin sen sanasta. Made a decision. Ja tein päätöksen. His Word is true. Hänen sanansa on totuus. No matter how much it hurt Ei mitään väliä, kuinka paljon oli kipua or what I felt like, tai miltä musta tuntui. I kept doing it. Jatkoin vaan sen tekemistä. And finally, Ja lopulta I felt the healing. tunsin sen Faith parantumisen. first, Usko tulee ensin results later. ja tulokset seuraavat. Actually, you had the results Itse asiassa tulokset on jo. at the cross. Ne on saavutettu ristillä. Now we just agree Nyt meidän on vaan oltava siitä samaa with mieltä the Word of God, Jumalan sanan kanssa. and you receive results. Ja siten saadaan ne tulokset. We need to receive what the Word says. Meidän on otettava vastaan se, mitä sana sanoo. In verse 16, Jakeessa 16 we see Jesus as Savior. me näemme Jeesuksen pelastajan. We cannot save ourselves. Me emme pysty pelastamaan itseämme. It's by faith, right? Se tulee uskon kautta, eikö niin? Healing the same way. Parantuminen on sama asia. You can't see the healing that is in the Spirit of God that is in you Me ei voida nähdä sitä parantumista, joka on jo Jumalan hengessä sinun sisälläsi. So by faith, Joten uskon välityksellä you speak the word me puhumme sanaa and take authority ja otamme auktoriteetin. what has come against your body Sitä vastaan, mikä on hyökännyt and walk kehoosi. healed, Ja parannut. whole, Tulet ehjäksi and restored. ja uudistut. The enemy will fight you, Vihollinen yrittää laittaa hanttiin, so you pursue, you persevere, eli sun on jatkettava sitä. and keep going. Jatka vain.
kick belief out of the way, unbelief out of the way, Epäusko pitää heittää nyt sivuun. renounce it. Älä lähde siihen mukaan. Say with me, Sano perässäni. doubt, Epäilys. I renounce you in my life. En halua sinua elämääni. You're no longer welcome. Et ole tervetullut. I'll give you a testimony. Anna nyt todistuksen. I was just learning this 20 years ago. Opettelin tätä vasta 20 vuotta sitten. I had a Christian bookstore, Minulla oli kristillinen kirjakauppa and there was a lady that needed a job, ja oli nainen, joka tarvitsi työpaikan. and she was not healthy. She was very sick in her body. Hän ei ollut terve, hän oli paljon sairauksia kehossaan. I didn't really have any place Mulla ei ollut mitään paikkaa, in our restaurant ei ravintolassa, or the bookstore eikä kirjakaupassa. that she could do Sellaista, mitä hän olisi very voinut well. kovinkaan hyvin. But the government Mutta sitten meidän valtio paid her paycheck maksoi hänen palkkansa, to work for us. jotta hän voi työskennellä meille. So I used it Otin sen vastaan as a ministry ja sillä tavalla voin to evankelisoida share the gospel with her. ja jakaa evankeliumin hänelle. She had a heart problem. Hän oli sydänvika, She had difficulty swallowing, hän oli vaikea niellä, coughed continuously, hän yski jatkuvasti, couldn't talk real well. hän ei pystynyt puhumaan kunnolla. So I thought, what can I do? Mietin, mitä mä voin tehdä? The Lord said, Herra sanoi sitten, put her at the front door laita hänet siihen etuovelle and have her greet the people. ja anna hänen tervehtiä ihmisiä. Her name is Rose. Hänen nimensä oli Rose. So one day, Eräänä päivänä restaurant full of people, ravinto oli täynnä asiakkaita. busy time of day, noon. Oli lounasaika. We were working. Meillä oli kova kiire. I had an office in the back. Mulla oli toimisto siellä takaosassa. I was studying for the next sermon. Ja siellä opiskelin seuraavaa saarnaa varten. My niece who worked for us Mun sisaren tytär, joka oli töissä siellä, came busting through the office door. tuli voimalla sinne mun toimistoon. She said, Terry, Hän sanoi, Terry, Rose is dead at the door. Rose on kuollut ulko-ovelle. She fell off her chair. Hän tipahti siitä tuolilta. She is not breathing. Hän ei hengitä. I was a nurse in the past. Mä olen ollut sairaanhoitaja menneisyydessäni. Another daughter that was there was also a nurse. Toinen tyttäristä, joka oli paikalla, hän on myös hoitaja. We know how to take vital signs. Kyllä me osataan ottaa nämä eli So I ran out to the person on the floor. menin sinne maassa makaavan naisen luo. I looked down at her Katsoin häntä and I had studied ja mä olin opiskellut that Jesus raises the dead. sitä, että Jeesus herättää ihmiset kuolleista. I know I didn't even say the right words, Tiedän, etten saanut edes oikeita sanoja, but the Lord heard my heart. mutta Jumala kuuli sydämeni. I laid hands on her Laskin käteni hänen ylleen and I said to the dead person, ja sanoin sille kuolleelle ihmiselle, see, her spirit is alive, hänen henkensä on but edelleen her elossa, body was dead. mutta hänen kehonsa oli kuollut. I spoke to her Puhuin hänelle, and I said, say Jesus. sanoin hänelle, että sano Jeesus. That was the whole prayer. Se oli koko rukous. My daughter, who had just joined me in the ministry, not this one, I have 6 daughters. Mun toinen tytär, ei tämä vaan toinen, mulla on 6 tytärtä, oli just tullut sinne Jumalan palvelemaan Jumalaa siinä meidän seurakunnassa. I'm saying to her, get up. Sanoin, että nouse ylös. And my daughter said, Mom, she's gone. She has no pulse, there's no heartbeat. Ja tytär toppuutteli, että hän on kuollut, hänellä ei ole pulssia, hänen sydämensä ei lyö, ei ole mitään tehtävissä. I looked at her and I said, Ja katsoin tytärtäni ja sanoin, where's your faith? missä sinun uskosi on? And so people were now calling the ambulance, Sitten sinne oli soitettu ambulanssi, calling her family. hänen perheelleen oli soitettu. There was a doctor's wife in the restaurant. Siellä oli lääkärin vaimo ravintolassa. I had to push her away. Mun piti työntää hänet pois. And I said, Rose, get up.
Mä sanoin, Rose, nouse ylös in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. She took a deep breath, Hän veti syvään henkeä, sat up, nousi istumaan and said, I'm hungry. ja sanoi, että minulla on nälkä. I said, well, your family's been called, the ambulance is here. Sanoin, että sun perhe on kutsuttu tänne ja ambulanssikin on paikalla. And to save my neck, Ja en pelastaisi itseni tilanteesta. you're going to get checked out. Sun pitää mennä kyllä lääkäriin. She went to the hospital, Hän meni sairaalaan. and they ran all kinds of tests. He teki kaiken näköisiä testejä. Her heart was totally healed. Hänen sydän oli täysin parantunut. No more choking. Ei enää kuristavaa tunnetta. It was very hard to watch her eat. Oli vaikea katsoa, kun hän söi. But everything about her physical health Mutta kaikki hänen kehossaan was healed. parani. She joined our church Hän tuli meidän seurakuntaan and sang in the choir ja lauloi kuorossa. and continued working for us. Hän jatkoi työntekoa meille. And she was shining and bright. Hän oli niin kirkas ja onnellinen. Say with me, Sano kanssani. Jesus Jesus is King. is King. He's alive. Hän on elossa. And we Ja me are filled me ollaan with the täynnä life of God. Jumalan elämää. It's nothing that we do. Se on mitään, mitä me itse saadaan aikaan. He does it through us. Hän tekee sen meidän kauttamme. We have to get away from being perfect. Meidän pitää päästä pois siitä, että me yritetään olla täydellisiä. And just do what Jesus does. Ja meidän tulee vaan tehdä sitä, mitä Jeesus teki. I was as shocked as everyone else. Mä olin yhtä shokissa kuin kaikki muutkin. I said to myself, Sanoin itselleni, this works. tää toimii. I'm telling you, I just took a step of faith. Mä otin vain uskon askeleen. And now Ja nyt I see dead people. näen. I want them to get up. Aina kun näen kuolleen, haluan, että ne nousee ylös. They don't always. Eihän he aina herää. But we don't have to worry. Mutta meidän ei tarvitse huolehtia. We leave the details Kaikki pikkudetaljeet, up to the Father. ne on isän asia. Sometimes Joskus it looks like se näyttää siltä, nothing's happening, ettei mitään oikein tapahdu. but something's happening. Mutta jotain tapahtuu. You'll never be disappointed. Sä et koskaan tuu pettymään. People don't expect them to get up anyway. Ihmiset ei oleta, että ne nousee ylös kuitenkaan. So, I'm sharing that with you Mä jaan tämän teidän kanssanne, because the last person I prayed for before I came over here koska viimeinen ihminen, kenen puolesta sai rukoilla ennen tänne tuloa, was 57 years old. oli 57-vuotias. Had never gave his heart to Hän Jesus. ei koskaan antanut sydäntään Jeesukselle. My daughter Andrea Mun tytär Andrea and myself ja minä, worked with him for 3 months me työskentelimme hänen kanssaan 3 to get kuukautta, up off that bed. että hän nousisi sängystä ylös. He had never read the Bible. Hän on koskaan lukenut Raamattua. There was so much for him to know. Hänen tuli tietää niin paljon asioita, But the word says mutta sana sanoo, he can get healed on our faith. hän voi parantua meidän uskon kautta. So for 3 months, Joten 3 kuukauden ajan, every Tuesday, joka tiistaisin, we visited him menimme hänen luokse kylään, on hospice. siellä sairaalassa. And I believed to the very last minute Ja viimeiseen hetkeen saakka, that he would get up. että hän nousisi ylös. And so the Lord, I said to the Lord, you know, the family's going to be mad Mä sanoin Herralle, että tämä perhe tulee olla tosi vihainen, because they're saying goodbye and planning his funeral. koska he olivat sanomassa hyvästäjää ja suunnittelivat hautajaisia. And I'm in there saying, get up Ja mä oon siellä sanomassa, että nouse ylös in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. So he left. I said, the Lord said, don't worry. Herra sanoi, että älä huoli. They don't expect him to get up. Hei, kukaan ei odota, että hän nousisi ylös enää. When we went to the funeral, Kun me mentiin hautajaisiin, he had been sharing with his family hän oli jakanut perheensä kanssa, that every time we prayed, että joka kerta kun me rukoiltiin, every Tuesday, joka ikinen tiistai, even though we didn't feel anything, vaikka me ei koettu mitään, he was being energized. He told the priest that did his funeral hän koki, että hän sai lisää energiaa. Hän oli kertonut sille papille, joka oli siellä hautajaisissa. came to Andrea and I Ja tämä pappi tuli meidän luoksemme.
crying, hän itki. family members crying, Perheenjäsenet tuli itkien. tears of joy Ne oli ilonkyyneleitä, that he had received salvation. että hän oli saanut ottaa vastaan pelastuksen. I was thinking, Mä olin ajatellut, really, we need to think with his mind, amen? että meidän on ajateltava hänen mielellään. I was thinking he didn't get up. Mä vaan ajattelin sitä, että eihän se noussut ylös. The Lord said to me, Herra sanoi mulle, he walked into eternity. hän käveli sisään ikuisuuteen. There is a pull On semmoinen vetovoima, when you have experiences with the Lord. kun sulla on kokemuksia Herran kanssa. And there's a draw, you want to be with Jesus. Ja silloin se vetää sua puoleensa. So even though he didn't get up, he did get up. Vaikka hän ei noussutkaan ylös, hän nousi ylös. I was so focused on the miraculous being raised in the dead Olin niin keskittynyt siihen ihmeeseen, että kuolleet herää. that I could have missed Mä olisin saattanut missata salvation. tämän pelastuksen. But the Lord was talking to us and we were learning Mutta Herra puhui meille ja me opittiin, that he is doing something. että hän tekee jotain. We do Me tehdään, what believers are to do mitä uskovien tulee tehdä. and now leave the details Ja sitten me jätetään up yksityiskohdat to the Father. isälle. So many family members Niin monet perheenjäsenet were concerned he olivat huolissaan for his salvation. hänen pelastuksestaan. He told us he didn't even know how to talk to the Father or that you could. Hän kertoi, että hän ei tiennyt miten puhua isälle tai että hän edes voisi puhua. He didn't know about a relationship personal with the Lord. Hän ei tuntenut henkilökohtaisesti Herraa. After 2 months, 2 kuukauden no, jälkeen, 2 weeks, 2 viikon jälkeen, I asked him if he wanted to receive salvation. kysyin, haluaako hän ottaa pelastuksen vastaan. He said, I don't know how. Hän sanoi, että en mä tiedä kuinka. I said, well, when I walked in this room, Sanoin, kun kävelin tähän huoneeseen, Jesus came with me. Jeesus tuli mukaan. He said, when you leave, Sanoin, kun sä lähdet, does he leave too? lähteekö hän sun mukana? I said, he'll stay Hän sanoi, että ei, kun hän jää if kyllä, you'll ask him to. jos sä pyydät. That day he did. Sinä päivänä Amen. hän pyysi. He invited Jesus Hän kutsui into Jeesuksen his heart omaan sydämeensä, to be his Lord and Savior. jotta hän olisi Herra ja pelastaja. So then all the rest of the time, Eli lopun aikaa we shared with him about heaven, about Jesus. me jaettiin hänelle taivaasta ja Jeesuksesta. He looked forward to us coming every week. Hän odotti sitä, että me tullaan joka viikko. I'm thinking nothing's happening, Mä ajattelin, että mitään ei tapahdu. but we find out at the very end Mutta lopuksi meille selvisi, that he's been sharing with everyone että hän on jakanut kaikille, what's happening to him. mitä hänelle tapahtuu. He was experiencing the Lord. Hän koki Herran. He was having dreams Hän näki unia, and visions, hän näki näkyjä and he understood ja hän ymmärsi, the Lord was real. että Herra on totta. So I was so concerned Olin niin huolissani, about him getting up. He was young, että hän nousi ylös, koska hän oli niin nuori vielä. but he did get up. Mutta hän nousi. Leave the details Jätä yksityiskohdat up to the Father isälle. and trust him. Luota häneen. Trust him and Jesus. Luota häneen ja Jeesukseen. So that's Jesus as a Savior. We are not sure Tässä on Jeesus pelastaja. Me ei ole varmoja, always when we're witnessing kun aina kun me todistetaan, what the Father is doing, mitä isä tekee. but it's good. Mutta se on aina hyvää. If we'll walk it out, Jos me vaan tehdään oma osuutemme, we'll experience me saadaan kokea with others toisten kanssa salvation, pelastus, healing, paranemiset, being raised from the dead, kuolleista ylös dead nousemista, things come to life. kuolleet asiat herää eloon. Say with me, Jesus is King. Jesus is King. Yes. Jesus is Commissioner. Jesus is Commissioner. He's in us. Hän on meissä. Us. Say, we can do this. Me We voimme can tehdä do tämän. this. You can do this. Te You voitte can do tehdä this. tämän. If the Lord will use me, Jos Herra käyttää minua, a nobody, And nobody. ei kukaan. He'll use you. Hän käyttää myös sua. Amen? Amen.
People ask me, Ihmiset kyselee, do you have credentials? mitkä sun arvonimet on? Doctorate, Ootko sä tohtori? PhDs? Onko sulla näitä? I said I have Mä sanon, että mulla on a GOD. When I gave my heart to Jesus, Kun mä annoin elämäni Jeesukselle, he moved in. hän tuli sisääni. He brought himself, Hän antoi itsensä minuun, his spirit, hänen henkensä and minuun his gifts. ja hänen lahjansa. I had to learn Mun oli opittava, it's not me doing it. että minä en tee sitä. If I think that it's me doing it, Jos mä ajattelen, että se olen minä, then I hesitate. sitten alan epäilemään. And the Spirit of God reminds me, Sitten Pyhä Henki muistuttaa, He's doing it. hän tekee sen. Trust Him. Luota häneen. Amen? Amen. Okay, number 16, verse 16. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Joka Some uskoo more ja 14. saa kasteen It was on not 14, pelastuva. that's Joka ei 20. usko, se tuomitaan Yeah. kadotukseen. We cannot save ourselves. Me emme pysty pelastamaan itseämme. My 57-year-old cousin Mun 57-vuotias serkku went to be with Jesus meni Jeesuksen luokse, because Jesus used koska Jeesus an earthen vessel tämmöistä to work through. maallista kanavaa, jonka kautta hän työskenteli. I don't take any credit. Mä en ota siitä mitään kunniaa. Jesus did it. Jeesus teki sen. Amen. The disciples now are believers. So he corrected their unbelief and their hardness of heart. Opetuslapset oli uskovaisia ja Jeesus vaan korjasi heidän sitä epäilystä ja sydämen kovuutta. And he tells them it's not that he's not talking about them as believers. Hän ei puhu heistä uskovina, He's saying when you talk to others, mutta puhutte muille ihmisille. those who believe, Ne, jotka uskovat, they shall be healed. he paranevat. So now they're believers Nyt he on uskovaisia, talking to unbelievers, ei-uskovaisille. and those who believe Ja ne, jotka uskovat, will be saved, pelastuvat, healed, paranevat, eternal life, saavat ikuisen elämän. protected, He on suojattuja. provided for. Heillä on kaikki, mitä he tarvitsevat. Hallelujah. Now I'll go to verse 17. Sitten jae 17. Jesus as deliverer. Jeesus vapauttajana. And these signs will follow those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues. Ja niitä, jotka uskovat, seuraavat nämä tunnusmerkit. Minun nimissäni he ajavat pois pahoja henkiä. He puhuvat vierailla kielillä. I shared with you yesterday one of my daughters Kerroin tyttärestäni eilen, was diagnosed with schizophrenia, hänellä oli diagnosoitu skitsofrenia bipolar, ja kaksialainen mielialahäiriö. said she'd be institutionalized. Ja sanottiin, että hänen tarvitsee olla laitoksessa. We cried out to the Lord, Me huusimme Herran puoleen and He had me speak ja hän sai minut puhumaan niitä sanoja into her body, hänen kehoonsa. lay hands on her, Laske käteni hänen ylleen and tell the demons ja sanoi niille demoneille, to leave lähtekää in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And she was freed. Ja hän vapautui. And that was 2009. Se oli Right, Tom? 2009 vuonna. 2009 today, totally free. Tänään hän on täysin vapaa. There's a lost, okay. There is the lost, sick, and dying world. Okei. Eli kadotukseen menevä maailma. And we Ja me can help them voidaan auttaa tätä kadotukseen menevää maailmaa. because we are filled with the life of God. Me ollaan täynnä Jumalan henkeä. Say, Jesus Sano, Jesus, Jeesus that's is deliverer. on vapahtaja.
When my daughter first was diagnosed with this, Kun tyttäreni sai tämän diagnoosin, I was a pastor, olin silloin pastori preaching every weekend, ja joka sunnuntai puhuin, joka viikonloppu. but was glad I didn't have to deal with demons. Mutta olin tosi onnellinen, että mun ei tarvinnut diilata demonien kanssa. I had no idea that was part of it. Mä en niinku tajunnut, että tämä tulee olemaan osa tätä pakettia. When my daughter was diagnosed, I hit my knees Kun tyttö sai tämän diagnoosin, niin iskin polvieni. because the word says Jesus does the impossible. Että Jeesus tekee mahdottomia, näin sana sanoo. And so we just did what the word said, Eli teimme sen mukaan, mitä sana sanoo, and she was freed. ja hän vapautui. It was bizarre behavior. Se oli todella outoa käytöstä. She would slither on the floor like a snake. Hän kiemurteli lattialla niin kuin käärme. There were times Joskus she'd be at a store hän saattoi olla kaupassa and call me for directions to get home. ja hän soitti apua kotiin pääsemiseen. She was a college student, Hän opiskeli. and she needed help desperately. Hän tarvitsi epätoivoisesti apua. She would stand out in the lightning Hän seisoi ukkosessa with her hands up towards the storm. ja hänen kätensä ojennettuna myrskyä kohden. Very weird behavior. Todella outoa käytöstä. Say with me, I have Sano, I minulla have on the authority authority of Jesus Christ of Jesus Christ living in me. Jeesus minussa. People need us. Ihmiset tarvitsevat meitä. Jesus is in us. Jeesus on meissä. We don't have to fear anything. Meidän ei tarvitse pelätä mitään. We need to help people get free. Meidän on saatava ihmiset vapaaksi täällä. Say, I want this. Sano, I minä want haluan this. tätä. I mean, Jesus seen the sick, Jeesus oli niiden sairaiden luona and he wanted them healed. ja halusi heidän parantuvan. We need to love like that. Meidän on rakastettava tällä tasolla. We need to hate what the enemy is doing to the people Meidän on vihattava sitä, mitä vihollinen tekee and ihmiskunnalle. destroy the works of the devil. Ja meidän on tuhottava vihollisen työt. Let Jesus do that Annetaan Jeesuksen tehdä se through us. meidän kauttamme. Amen? Amen. Amen. And so the part that says they will speak with new tongues. Tämä osa, missä sanotaan, että he puhuvat uusin kielin. At one time, Erään kerran. I didn't believe in that either. En uskonut siihenkään. But now, 22 or 3, I've lost count of my family members Nyt 22-23, en oikein tarkkaan enää pysty perässä, on perheenjäsenistä. speak in tongue. He puhuvat jo kielillä. My grandchildren, Mun lapsenlapset, because we do it so often, me tehdään sitä niin paljon. it's natural to them. Se on heille täysin luonnollista. We don't even teach them. Me ei edes opeteta heitä. They just pick it up. He vaan seuraavat perästä. The Holy Spirit's teaching them. Pyhä Henki opettaa heitä. Amen? Amen. When you soak in God's presence, Kun sä vaan haluat olla Jumalan läsnäolossa, take a bath, kylvet siinä, immerse in Him, menet sinne aivan kokonaan. it eventually Loppujen lopuksi comes out of your pores. se alkaa tulla sun vuokosista jo ulos. Say with me, spiritual fullness. Spiritual fullness. Hengellinen That's täytys. for us, Se on meille. That's for us. for you, Sinulle. for me. Minulle. We never thirst. Meidän ei tarvitse koskaan janota. We are filled Me ollaan täynnä with the life of God. elämää, Jumalan elämää. It takes faith Se vaatii uskoa, to step out. että me astutaan siihen. Faith Uskoa, is a decision usko on päätös, that God's word että Jumalan sana is true. on totta. When you believe that, Kun sen uskoo, you will take action. sitten alkaa toimia. Say, I believe that. I believe that. I'm taking action today. I'm taking Mä oon toiminut tänään. More action. Enemmän action. toimia. Hallelujah. Amen. So in the next verse 18, Sitten jae 18. they will take up serpents. I'm not gonna take any serpents today, though. They will take up serpents. Step on them. Oh, no, I'm not gonna go to the forest to look for serpents.
They will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick, and they will recover. He tarttuvat käsin käärmeisiin, ja vaikka he juovat tappavaa myrkkyä, se ei vahingoita heitä. He panevat kätensä sairaiden päälle, ja nämä paranevat. Say with me. Sano kanssani. I now know Jesus Tiedän nyt, että Jesus Jeesus as King, as King, as Commissioner, as Commissioner, as Savior, as Savior, as Deliverer, as Deliverer, as Provider, as Provider, antaa mulle kaiken, mitä mä tarvitsen. Jesus as Protection, Jesus as Protection, Jesus as Healer. Jesus Lay hands on the sick. Laittakaa kädet sairaiden ylle. They will recover. He paranevat. The word recover in Greek means little by little. Kreikankielinen sana tarkoittaa sitä, että paranee pikkuhiljaa. Keep giving them Anna heille a shot of the Holy Ghost koko ajan niin kuin shotteja pyhästä hengestä, until you see kunnes näet, what God says. mitä Jumala on jo sanonut. Do what God says Tee, mitä Jumala käskee tehdä, until you see what God says. kunnes sä näet sen, mitä Jumala on sanonut. We like things quickly. I do too. Me kaikki halutaan asiat niin nopeasti, But if we trust Jesus, mutta kun me luotetaan Jeesukseen, we see the results. me nähdään ne tulokset. There is a testimony my daughter has. She was delivered Mun tyttärelläni on todistus, hän on vapautunut out of severe allergies. todella vaikeista allergioista. I would like her to share her testimony. Mä haluan nyt, että hän jakaa itse tämän todistuksen. Hello, I'm her daughter, Andrea. Olen hänen tyttärensä Andrea, I'm second toinen tytär out of 6. 6. I went to college for culinary school Kävin koulun mikä on to be a chef. siis kokkikoulun. Cookie. Yes. Mä kuulin ihan muuta. And so after 3 years 3 vuoden jälkeen of going to school full time kävin koulua täyspäiväisesti and working full time, ja tein sitten täyspäiväisesti töitä. I had developed a rash that went from the tip of my fingers all the way up to my elbows. Ja mulla oli allergiajäljet tänne olkapäähän saakka. That was very itchy Se oli tosi kutiseva ihottuma. and looked horrible. I almost looked like raw hamburger. Näytti kauhealta, ihan niin kuin raaka hampurilainen. And so the people I worked with Ne, kenen kanssa mä työskentelin, sent me to a dermatologist mä menin ihotautilääkärille to see what was going on. ja sitten selvitettiin, että mitä tää oikein voi olla. I went through so many tests. Kävin läpi niin monen erilaiset testit. I went into the dermatologist Ja sitten menin sinne ihotautilääkärille, for the results. jotta me saadaan ne tulokset testeistä. She looked at me and said, Hän katsoi mua ja sanoi, "You're allergic to your profession. olet allerginen sun ammatille, You need to get out of the kitchen." sun on häivyttävä sieltä keittiöstä. I had been going to school for 3 years. Olin käynyt koulua 3 vuotta. This is before I knew the Lord as a healer. Tämä on ennen kuin tunsin Herran parantajana. So I listened to them Niinpä kuuntelin heitä and got out of the kitchen. ja lähdin sieltä keittiöstä. But then years later, Sitten vuosia myöhemmin I learned sitten mä God as opin, a healer, Jumala on parantaja working with my mom. ja työskentelen äitini kanssa. And so one of the things, well, hold on, go back. I was allergic to cobalt, nickel, Oli näille erilaisille metalleille, bananas, avocados, avokadot legumes, beans, ja erilaisille pavuille, tomatoes, tomaateille. which is a big one, the tomatoes. Tomaatti oli tosi paha. So as I was learning Kun mä opiskelin, that Jesus was a healer, että Jeesus parantaa, me and Mom, we had a garden meillä oli sellainen in puutarha Tom. siellä kotona. And so we would always can salsa and make soups and stuff, everything with tomatoes. Ja me tehtiin salsaa ja keittoja ja kaikkea tomaateille. But even if I touched the tomato, I would break out Mutta jos mä vaan koskin tomaattiin, niin mulle tuli hirveä ihottuma. in a very itchy rash. Ja se oli todella kutiseva. So I would
do everything I could without touching the tomatoes. Mä tein kaikkeen, että mä koskis sitten tomaatteihin. And one day we were we had an abundance. Meillä oli valtavasti näitä tomaatteja. And my nephew was there with us. Ja siellä oli veljenpoikani mukana. And mom had cut up the tomatoes and the skin and the inside that you don't want, the seeds. Ja tomaatit oli leikattu ja siemenet poistettu sieltä. She had gave to my nephew Ja sitten tää veljenpoika oli ottanut ne to pour outside ja että hän vie ne ulos. because we lived in the country. Mä asutaan siis maalla. And of course he didn't pour it where it needed to go. Ja hän ei tietenkään vienyt niitä sinne, minne niitä He poured it where he wanted to go. Hän vaan laittoi ne sinne, minne hän halusi. So I told him Sanoi hänelle, that you need to clean that up toi on nyt siivottava, because I can't touch it koska mä en pysty siihen or I'm koskemaan. going to break out. Tai muuten mun iho menee rikki. So right there I had already decided Mä olin siis jo päättänyt, that I would break out että mun iho menee rikki. because I was basing my experience Koska mä otin sen mun aikaisemmista kokemuksista on what would happen. ja päätin, että näin siinä tulee taas käymään. So we need to make sure we can renew our mind Eli meidän on tärkeää, että me uudistetaan meidän mielemme in believing what God says ja uskotaan siihen, mitä Jumala sanoo, and not what we've seen before. eikä siihen, mikä me ollaan nähty aikaisemmin. So I had to go pick up the tomatoes, Joten mä otin ne kaikki tomaatit and of course I broke out ja sitten se ihottuma tuli, because I was believing koska mä uskoin, that when I touched the tomatoes että kun mä kosken tomaattiin, that I would break out. niin mulla tulee ihottumaa. And I realized that in my mind Ja tajusin sen mielessäni, after I had said it kun mä olin sanonut sen, and then it came about. ja niin siinä kävi. So the next time Sitten seuraavalla kerralla I decided to believe päätin uskoa what God says. sitä, mitä Jumala sanoo. And I went on and did everything, even touching the tomatoes, cutting the tomatoes, Ja sitten mä tein kaikkea. Mä koskin niihin tomaatteihin, mä leikkasin niitä tomaatteja believing that I was healed. ja uskoin, että mä olen parantunut. I made a big pot of soup Tein isoon kattilaisen keittoa, and I had no breakouts eikä mulla tullut mitään ongelmia. because I stayed focused on what God said Koska mä keskityin siihen, mitä Jumala sanoo, and not what I had experienced before. eikä omiin kokemuksiini. So we have to get our mind Eli meidän mieli, set on what God says mielen tulee olla siellä, mitä Jumala sanoo. and do as we are already healed. Ja sitten me tehdään asiat niin ikään kuin me oltaisiin jo parantunut. So then we can see the results. Siten me nähdään ne tulokset. So now I am healed Nyt mä olen parantunut of many of my allergies, monista allergioista. and I keep fighting with God's word Ja mä vaan taistelen Jumalan sanan kanssa. and decide to believe Ja mä päätän uskoa what the word says sen, mitä sana sanoo, and not what I feel or see, eikä siihen, mitä mä tunnen tai näen. and know that He is the healer Mä tiedän, että hän on parantaja. and He is the provider. Hän on se, joka antaa mulle aivan kaiken. Amen. Amen. Our family. Our family, Tom, my 6 daughters, and myself, God Perheeni Tom ja 6 tytärtäni, the Lord was calling us to a healing ministry. Jumala kutsui meidät parantamaan ihmisiä. So we were attacked Niinpä meitä in sitten many parts of our body. meidän omaan kehoon hyökättiin meidän kehoa vastaan. One way I was attacked, Yksi tapa, jolla tämmöinen hyökkäys tuli mua kohtaan, I had high blood pressure, mulla oli korkea verenpaine. dangerously high. Se oli vaarallisen korkea. My husband borrowed his sister's blood pressure cuff. Joten mieheni sitten lainasi tämmöistä verenpainemittaria siskoltaan. I was put on blood pressure medicine. Mä sain sitten lääkityksen tähän vaivaan. I had such anxiety over it. Mulla oli järkyttävä ahdistus siitä. I kept checking my blood pressure Mä tarkkailin sitä verenpainetta ihan koko ajan. continuously. Ihan koko ajan. While I was speaking out, by Jesus' stripes I'm healed. Sitten puhuin, että Jeesuksen haavojen kautta olen parannettu. I would take my blood pressure Otin verenpaineeni
and it would stay high. ja se oli vaan korkea aina. One night I went to bed. Sitten eräänä iltana menin nukkumaan. I had been speaking out by Jesus' name. Olin puhunut Jeesuksen nimessä. My blood pressure is normal, Verenpaineeni on normaali. but I wasn't seeing normal. Mutta en nähnyt mitään normaalia siinä. I had a vision. Sitten mä sain näyn. The Lord said, Herra sanoi, I created your body to heal. mä loin sun kehosi parantumaan. You are looking at the machine Sä katsot sitä laitetta, to see a healing. jotta sä voisit nähdä parantumisen. The Father said to me, Isä sanoi, I said, minä sanon, my son, että minun poikani, by his stripes, hänen haavojensa kautta, you are healed. sinä olet jo parantunut. So many times, Niin monta kertaa we're looking for the healing. me katsellaan, etsitään sitä parantumista. And we're looking to feel healed. Ja me tunnustellaan, ollaanko me parannettu. Our feelings can deceive us. Meidän tunteet voi johtaa meitä harhaan. My blood pressure was, the last time I took it, was 174 Viimeisen kerran, kun olen ottanut verenpaineen, se oli 170, over, I don't know, 99, something like that. 99, jotain tämmöistä. After I had the vision, Sitten kun näin tämän näyn, I grabbed the blood pressure cuff, otin sen verenpainemittarin, wrapped it up, laitoin sen stuck pakettiin, it in the bag, laitoin sen laukkuun said, take this back to your sister. ja sanoin Tomille, että vie se takas siskollesi, It is written. sillä niin on kirjoitettu. The Father says, Isä sanoo, by his stripes, hänen haavojensa I am kautta healed. minä olen jo parantunut. I haven't checked it since. En ole katsonut verenpainettani sen jälkeen. That was 5 years ago. Siitä on 5 vuotta aikaa. Yeah, it was my 60th birthday, and I'm 65. Se oli 60 synttäreillä, niin nyt olen 65. I'm still here. Ja tässähän mä seison. I decided to believe Mä päätin uskoa, that Jesus' death on the cross että Jeesuksen kuolema ristillä healed me. paransi jo minut. I won't let my body En anna mun kehon tell me how I feel. kertoa mulle, miltä musta tuntuu. By the vision Sen näyn avulla, the Father gave me, sen näyn, jonka Jumala it antoi, has helped me to help others. sitä kautta olen voinut auttaa nyt muita. Help them realize Toisetkin on ymmärtäneet, we're living our lives että me eletään tätä elämää by looking at what we see around us katsellen koko ajan ympärillemme and on a feeling. ja kuulostellen tunteita. Our feelings deceive us. Tunteet johtaa meitä joskus harhaan. Say with me, faith Sanotaan, is usko a decision. on päätös. Decision. God's word is true. God's word is true. Jumalan sana on totta. I've decided Olen siis päättänyt to believe that uskoa sen. and walk in that. Ja mä kävelen siinä. Say, Jesus Sano Jeesus Jesus is a healer. on is a healer. parantaja. He's a deliverer. Hän on vapahtaja. I've been delivered out of hives. Mä olen allergioista parantunut ihottumasta. I had them 8 months. Oli 8 kuukautta. Hives all over, itching, horrible. Koko kropassa järkyttävä kutina. Ask the Father Kysy isältä, when something comes against you. kun joku tulee sinua vastaan. Sometimes you don't know you're sinning. Joskus sä et tiedä, että olet ehkä tehnyt syntiä. 6 daughters, 6 tytärtä. I worried. Mä olin tosi huolissani. The Father said, worry is a sin. Isä sanoi, että hei, huolehtiminen on syntiä. I didn't know I was doing it. En mä tajunnut, että mä teen sitä. If we look at the things around us Jos me katsellaan asioita ympärillä and what we're feeling, ja omia tunteita kuulostellaan, we worry, me huolehditaan, become anxious, meistä tulee ahdistuneita, depressed, masentuneita overwhelmed. ja sit kaikki on vaan ihan liikaa. If we give it to Jesus, Me annetaan sen Jeesukselle. He'll show us where the problem is. Hän näyttää, mikä on se ongelman juuri. It's never been him. Se ei ole koskaan ollut hänestä kiinni. It's always me. Se on aina meistä kiinni. I'm the problem. Mä oon se ongelma. But Jesus sets things right. Mutta Jeesus asettaa asiat oikein. So today, Eli tänään Jesus is here. Jeesus on täällä. He wants everything set right. Hän haluaa, että kaikki on kohdallaan. He wants it more than we know how to get it.
Hän haluaa sitä enemmän, niin paljon enemmän kuin me tiedetään. We need to show up Meidän tulee vaan tulla paikalle, and approach him tulla hänen lähelleen and ask him what we're doing ja meidän tulee kysyä häneltä, mitä me tehdään, that's not in line with him. joka ei ole samassa tasossa hänen kanssaan. That has worked for me Se on toiminut minulle every time. ihan joka kerta. I've been delivered out of a list this long of illnesses. Mulla on näin pitkä lista sairauksia, joista mä olen vapautunut. I have the health of Jesus. Mulla on Jeesuksen terveys. I agree with that now every day. Mä olen siitä samaa mieltä joka päivä. We have the DNA Meillä on DNA, of Jesus. Jeesuksen It DNA. doesn't matter what your mother died from Ei ole mitään väliä, mihin äitisi or kuoli. your father. Tai isäsi. You're in the family of God. Sä oot Jumalan perheessä. You have His DNA. Sulla on hänen DNA. We need to renew our mind. Meidän on vaan uudistettava meidän mielemme. When we got saved Silloin kun me pelastuttiin and born again, ja tultiin uskoon, God's Spirit came to live in us. Jumalan henki tuli asumaan meihin. Meistä tuli uusi luomus. So our spirit Meidän henkemme and His Spirit ja hänen henkensä are together now. ovat nyt yhdessä. We need to stop listening to our natural spirit Meidän on sitä omaa henkeämme lopettava kuuntelemasta. and listen to the Spirit of God. Ja meidän tulee kuunnella Jumalan henkeä. He wants us healed. Hän haluaa, että me ollaan terveitä. In every area Ihan jokaisella of our life. jokaisella elämän alueella. Say with me, Jesus Sano, Jeesus is King on is kuningas king. of my life. minun elämäni. Jesus is King Jesus is king of my health. of my health. Jesus is King Jesus is king of my finances. of finances. Jesus is King Jesus is king of eternal life. of eternal life. He has my children. Hän pitää huolta lapsistani. I give it to Him Anna kaiken hänelle. and live Ja mä elän in the freedom siinä vapaudessa, He provides. joka hän antaa. Say with me, Sano, bondages, kaikki Bondages, I renounce you I renounce you of operating ei voi operoida in my life. mun My elämässä. life. Hallelujah. Hallelujah. So now we've heard about Jesus as a healer and protector and all these things. So we'll go to verse 19. Nyt kuultiin Jeesuksesta parantajana, nyt mennään jakeeseen 19. So then after the Lord had spoken to them, He was received up into heaven and sat down at the right hand of the Father, of God. Ja kun Herra oli puhunut heille, hänet otettiin taivaaseen ja hän istuu Isän oikealla puolella. He needs our hands Hän tarvii siis meidän kätemme, to touch other people jotta voidaan with the koskettaa life of God. Jumalan elämällä. You don't have to wait till you're ready. Ei tarvi odottaa sitä, että sä olet valmis. I was never ready. Mä en ollut valmis. The Holy Spirit living inside of us Pyhä henki sisällämme is ready. on valmis. Amen? The harvest is huge. Tuolla on valtava sadonkorjuu. Jesus preached Jeesus saarnasi, opetti and healed. ja paransi. And say amen to that. Amen. And they went out and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word through the accompanying signs. Amen. Ja he menivät kaikkialle saarnaten joka puolella. Herra teki työtä heidän kauttaan ja vahvisti sanan kaikilla ihmeillä ja merkeillä. Say with me, pursue Jesus, Pursue Seuraa Jesus. Jeesusta. follow Jesus, Seuraa Follow Jeesusta. Jesus. let Him work through you. Anna hänen Walk tehdä through työtä you. sinun kauttasi. And those who believe Ja ne, jotka uskovat, will see tulevat näkemään signs, Signs, miracles, miracles, and wonders. and wonders. lisää ihmeitä. Amen. Amen. That is the word for today. Tämä on sana tähän päivään. I believe that today what the Lord wants to do is if we just would lift our hands up to Him and take a bath in Him right now. Mä uskon, että Herra haluaa, We just lift up our hands nostetaan kädet ylös ja and kylvetään. let His Spirit, the Spirit of God, Annetaan hänen henkensä
If you would say with me, Sano kanssani. Jesus, Jeesus, Jesus, give me a bath anna mulle kääntyä with your spirit. sun Your hengessä. Fill me with your fullness. Täytä minut with your sinun fullness. täyteydellesi. From your heart, Father, From your heart, Father, your love heals. your love. Rakkaus parantaa. We stand in faith right now We stand in faith right now. that the fullness of the Spirit of God The fullness Jumalan of the Spirit hengen of God täyteys is touching us, is touching koskettaa us, meitä, filling us up täyttää us meidät. up, to never thirst, Ettei meidän tarvitse janota to koskaan. overflow, Ja että me ollaan ylitse to vuotavia. impact others Me voidaan vaikuttaa muihin. in the name of Jesus. Jeesuksen name of nimessä. Jesus. Holy Ghost and fire. Holy Ghost and Tuli fire. It's by faith It's by faith in your word, sinun sanasi. what you say. what Mitä you sinä say. sanot, We stand in faith me seisomme uskossa, that you have touched us today että That you olet have touched us koskettanut meitä today. and tänään. you are sending us out. And Ja you sä are sending lähetät us out. meidät. You have commissioned us. You Sä have olet commissioned us. lähettänyt meidät. And I want this. And Ja I mä want haluan this. tätä. Jesus, fill me, Jeesus, Jesus, täytä fill me. minut. immerse me Immerse Upota minut. with your baptism, with your Sinun baptism, kasteesi. your Spirit of God. your Sinun Spirit of henkeesi, God. Jumala. No longer my will, Ei No enää longer minun my will, tahtoni, but yours be done. your tapahtukoon will. sinun tahtosi. Let me never miss an opportunity Mä en koskaan halua menettää mahdollisuutta to help my neighbor, auttaakseni naapuriani, my family, perhettäni, myself, Myself, in Jesus' name. in Jeesuksen Jesus' name. I receive. I Otan receive. vastaan. You just take a few minutes, just soak in that presence, the fire of God touching us all. Ja vietetään tässä muutama hetki ja annetaan Jumalan tulen koskettaa meitä. Just use your faith Käytä uskoasi in the Father and Jesus. Jeesuksen ja Isään. His Spirit filling you now, Hänen henkensä täyttää sinut nyt overflowing. ylitse vuotavaksi. Thank you, Father. Kiitos Isä. Your love heals. Sinun rakkautesi parantaa. Father, you are love. Sinä olet rakkaus, Isä. You are light, Sinä olet valo and you are life. ja sinä olet elämä. And we receive you Me otan sinut vastaan today. tänään. We want everything Me halutaan kaikki, that you want to give us. mitä sinä haluat meille antaa. We receive you now Otamme sinut vastaan nyt by faith. uskossa. Amen. Aamen. Now go get them, church. No niin, menkää hakemaan ne. I'll turn it back over to you. Okay? Jukka, ole hyvä. And tomorrow, we have some more teaching. Hopefully you'll come back. Eli huomenna lisää opetusta. Toivottavasti tuutte takaisin. Shift in the atmosphere. Yes, Yes, it was. Yeah, very good. Okay, we can do that, yes. Sure. Eli voi tulla rukoiltavaksi myös. Rukouspalvelua nämä viedään pitää. Sitten tuolla on noita kirjoja, 10 € kappale. Tomille voi antaa käteisellä sitten. Ja huomenna ollaan sitten keltaisella tuvalla